Meikäläisen nimi on Jon Elox ja tervetuloa uuden video pariin. Tämä video aiheena on... Tänään on kebab rolla päivä. Joo, tänään on sitten kebab rolla päivä ja... Ei ollutkaan sitten pizzapäivä, niin kuin mun aluksi piti olla, mutta mä en tiedä. Ostetaan mä sitten kaupasta pizza, niin ei tarvi kukokulmasta ostaa mitään. Et joo, mä menen ku toi TikTokin laululiven jälkeen hakemaan kebab-rullan, et joo. Ajattelin tosiaan niin. Et joo. No vitsi. Ai jännä, että tänään on taas kukokulman päivä tosiaan. Et, joo. Ja siihen on 4 tuntia aikaa siihen, että mä saan kebab-rulla syödä. Tänään siis tulee live siitä, kun mä syön kebab-rulla. Et, joo. Kun et. Päätin, että mitä mä otan siinä äänestyksessä, että kebabilla jotain, niin mä päätin, että mä otan kebabbi. Kebab-rulla. Joo. Ai että. Kebab-rollaa tekee mielin. Oispa jo ilta ja TikTok-live ohi. Niin mä pääsen koko kolmaa hakemaan se. Kebab-rulla. Joo. Mutta joo, se oli sitten varmaan moro. Tila, kanava, tila, please kanava. Jos ei tila kanava, niin tulee joka päivä videoita, jos ei tila.